Kaunis meikkipohja on sen koko meikin perusta, koska sillä saadaan sitten luotua hyvä pohja sille kaikelle muulle meikille ja saadaan kaikki ne värit korostumaan sitten paremmin sieltä ja saadaan sitten peitettyä sieltä ne ihon pienet virheet, esimerkiksi punaisuus tai tummat silmänaluset. Meikin pohjustaminen aloitetaan meikin pohjustusvoiteella. Laitetaan meikkivoidetta tuohon kämmen selälle ja lähdetään levittämään meikkivoidetta keskeltä kasvoja. Meikkivoiteen voi levittää esimerkiksi sormin tai sienellä tai siveltimellä. Se on ihan jokaisen oma valinta, mistä tykkää. Mä oon nyt ihastunut tämmöiseen meikkisieneen, jolla mä aloitan tuosta kasvojen keskeltä, koska siitä on sitten helpompi häivyttää sitä meikkiä tuonne sivuille, jossa sitä peittävyyttä yleensä vähemmän tarvitaan. Ja kun se meikkivoide on levitetty, niin on sitten helppo nähdä, että tarviiko sinne lisätä jotain niitä peiteaineita. Meikkivoiteen levittämisen jälkeen laitetaan peitevärejä. Tummiin silmäalusiin voi käyttää semmoista vähän oranssiin tai keltaisen vivahtavaa peiteainetta ja sitten punertaviin kohtiin semmoista vähän vihertävää peiteainetta. Kaikki tämä siis perustuu näihin vastaväreihin, eli yritetään häivyttää sitä epätoivottua sävyä sieltä iholta. Peiteaineet voi levittää sormin tai siveltimellä, mutta muistaa sitten silleen varovasti taputella sen siihen peitettävään kohtaan, koska muuten saattaa pyyhkeä sieltä alta sen meikkivoiteen pois. Ennen puuterointia voi sitten laittaa iholle vielä korostustuotetta, esimerkiksi valokynää, jolla saadaan valoa kasvoille. Valokynää yleensä laitetaan niihin kohtiin, joita halutaan korostaa, esimerkiksi poskipään korkeampaan kohtaan tai sitten tuohon kulmakarvojen väliin siihen otsan alkuun tai sitten vaikka leuan pieleen ja sitten esimerkiksi niihin tummiin silmän alusiin. Valokynä kannattaa levittää suoraan siitä putkilosta ja kannattaa valita semmoinen tuote, joka on liian valkoinen, koska se näyttää helposti vähän epäluonnolliselta. Viimeiseksi kasvot puuteroidaan kevyesti. Puuteri kiinnittää meikin ja tekee ihosta mattapintaisemman. Irtopuuteri sopii paremmin meikin kiinnittämiseen kuin kivipuuteri, joka on parempi meikin korjailuun päivän mittaan.